pääministeri, puolueenne kannatus on viimeaikaisten kommenttien johdosta hälyttävässä laskussa. Mitkä ovat asenne seuraavissa eduskuntavaaleissa? No kyllä minä uskon, että me jatketaan ihan samoilla linjoilla, eli suurperheiden verotusta pyritään keventämään. Entä henkilökohtainen asenne? Mikä on vaalimottonne? No Penasen keksi tuossa ihan viime metreillä, että se oli, otapas nyt, että se oli verotus alas ja työttömyys pois 2 kuukaudessa. Sitten se rupesi nauramaan ja heitteli kyniä ja terottimia ja papereita kaikkia. Mutta tuohon kuulostaa täysin järjettömältä. Erikoisavustaja Pentti Hietanen, miten tämä voi olla mahdollista? Herra pääministeri, haluaisimme tietää, mikä on pääkaupunkirakentamisen tulevaisuus? Kohoaako kaupunkimme uusi virastotalo? Kyllä me se saatiin puskettua läpi, että Penasen keksi siinä ihan viime metreillä. Minä hommaan rakennusfirmalle luvat ja pannaan 2 kesämökkiä samalle kuitille. 2 kesämökkiä, kenelle nämä tulevat? Mulle ja Penalle. Tämä oli pääministerin nykyisestä komiteasta ehkä pöyristyttävin. Jäämme todella mielenkiinnolla seuraamaan, mikä on itse pääministerin tulevaisuutta. Siellä on erikoisavustaja Hietanen. Mikä on nyt tämä saunajupakka? Herra pääministeri, pitävätkö viimeaikaiset huhut paikkansa? Liittyykö Suomi NATOon? No minä en nyt halua tässä vaiheessa kommentoida kyllä yhtään mitään. Mutta neuvotteluja on käyty pitkin päivää. Mitä niissä on päätetty? No Pena käski mun mennä kotioon ja sinne tuli jotain NATO-kenraaleja ja jotain virolaisia naisia, ne meni saunaan. No mutta mutta siellähän on pääministeri erikoisavustaja Pentti Hietanen. Herra Hietanen, haluaisimme vain kysyä,